Tänään onkin paljon lämpöisempi päivä. Täällä on joku 10-11 astetta ja aurinko paistaa. Mä ajattelin, että mä tuun hakemaan tästä A&W's täällä, missä on näitä nekropurkereita. Mä en ole pitkään aikaan käynyt täällä. Ja tuollakin on muuten tommonen pöllö. Niitä on kolme tuolla. Joka tommosen päällä, niin siellä on yksi pöllö. Katsotaan sitten, millainen tää on. Ja tossa on muuten... Se on koukkia. Sanoinko mä, että se on Coca-Colaa? Diet Coca-Colaa. Mä en tosta root beer, mä en tykkää se, jos on liian imelää. Joo, tämmönen pieni herkkupussi. Siinä on muuten toi pilli saa mennä tohon. Mikäs täällä on? Mitäs ne on tehnyt? Mä jo näin jotakin, mikä täällä on erilaista. Nää on muuttunut, noi perunatkin on muuttunut tommosiin. Mitä ne on? Rust. Näillä ei ole mitkään parhaat perunat, mutta kyllä ne ihan syötäviä on, mutta ei ole niin hyvät kuin McDonaldsilla. Ne on vähän erilaisia. Se laittoi mulle sinne tota... Siinä on muuten... Siinä on vielä tuo Necron kuva. Tässä näissä ketsuppipussissa, että ne löytää nyt niin olevat. Onkohan se täällä... Täällä ei ole nyt semmoista foliopussia kuin oli ennen. Voi voi, mitenhän mä saan tän täältä pois. Yhdellä kädellä on aina vaikeaa. Joo. Kattokaa, siinä on muuttunut, se on muuttunut nekrulehmäksi nyt tai tommoseksi. Ennen siinä oli toi päänkuva. Toi tommonen. Tommonen. Nyt ne on paperipusseissa. Ne on kasvatettu ilman hormoneja. Ne on täytyy olla kanadalaista lihaa ja millainen tää on. Nääkin oli ennen aikaa. Joskus 70-80-luvulla, kun se oli vielä semmonen, mihin sai mennä autolla sinne, ja ne toi autoon ne, niin tytöt niinku semmosen ikkunaan. Joo, tää on, ja näkyy muuten, että siellä on juustoakin. Tää on nyt vähän hankalaa tässä, kun olisi pitänyt panna tää kamera telineelle, mut tommonen. Siellä on aika hyvän kokoinen toi liha ja paljon sipulia. Siinä on oikein kunnon tommonen iso sipulirengas. Siellä on pekonia, tomaattia, salaattia, jotain kastiketta, en tiedä. Mut kyllä se varmaan ihan syötävä on, et kun ei tässä nyt muutakaan oo. Ja en viittinyt lähteä kauppaan hakemaan mitään ja ruveta enää kokkaan, kun kellokin on jo 4 tässä. Joo, tämmösellä mennään. Et. Tämmösellä A&W:n, onks tää Teen Burger vai mikä tää on? Tais olla joo. No niin, ruvetaan syömään tässä. Kattoo, siellä varmaan salkkarit on tullut. Pitäisi olla, että näkee salkkarit taas. Joo, tämmöiset oli eväät tänään.